Hei, me ollaan nuorisoyritys Pedege. Tiimimme koostuu 3 energisestä tytöstä. Me valmistamme design-sisustustuotteita pääosin betonista. Pyrimme tekemään tuotteemme luontoystävällisesti kierrätysmateriaaleja käyttäen. Yrityksemme idea lähti yhteisestä mielenkiinnon kohteesta, sisustamisesta. Huomasimme, että meillä 3 on erilaisia ominaisuuksia, joista olisi hyötyä yrityksessämme. Meissä kaikissa yhteistä on se, että meillä on samat tavoitteet. Tässä 3 tärkeintä. Asenne, itseluottamus ja tärkeimpänä tiimihenki. Ole rohkea ja tutustu nettikauppaamme www.pedege.fi. Tätä kautta pääset myös lukemaan blogiamme, jossa kerromme nuorena yrittäjänä olemisesta. Me uskallamme olla rohkeita. Uskalla sinäkin.